Elikkä katsotaan nyt vielä niinku sitä yläharvennusta. Mikä tässä nyt? Siinä nyt... Se on se jatkuva kasvatus. Joo. Joo, elikkä karkeasti yläharvennusta. Otetaanpa sieltä niitä niinku isompia, mitä nyt näin. Niin mä kokeilen. Se olisi tällainen ja ennen. Ja nyt se mikä oli se lähtötilanne. Joo. Käypäs kattoo ihan tuolla, niinku tuolla mäen vuoren päällä, että miltä se näyttää se valoisuus. Joo, ne näyttää ihan hyvältä. Joo, kyllä. Täällä oli isoäidin metsät silloin junnuna. Käydään katsomassa, niin muistuu vielä viereen. Muistatko sen sieltä se näytti? Joo. Kyllä täällä on ihan metsää. Eikö meidän pitäisi nämä kasvukykyiset yksilöt? Otetaan niitä niitä isompia puita pois, just noin. Tää tulee hyvää alikasvosta.